Huomenta kaikki. Kello tulee 8:30 lauantai-aamulla. Ei enää tuunin silmään, niin kai se on parit vielä on jäljellä, niin otettava vielä muutama tänään. Viideltä herin ekan kerran, kävi jotain puolen jälkeen muistaakseen nukkuma. Senhän arvasin, sokerin oli 4, kun heräsin tossa 5 aikaa. Mun syötiin liian puska ja sitten vielä pari tuntia unta ja näin. Saa nähdä, tänään voi tulla pitkä ja hauska päivä. Kuka tää jäästää olossa? Katsotaan. Pakkasta on ulkoa joku 4 astetta ja näyttää ei pilvetön taivasta. Se voi olla tänään aurinkoinen päivä, niin sanotusti ei oo jäässä. Ei mulla tässä muuta. Jatketaan, että hyvää huomenta kaikille.